Olisitte nukkuneet. Pistää kuurahaa pankkiin. Kyllä me lähetään kohta. Lähet siekin. Joo. Lähet. Joo, nukuvaisi. Purreeko se perkele sinua? Anna takasi. Adolfilla on taas virtaa, perkele. Eiköhän se siellä lähettää jänismittelä, niin katsokaa. Jooko. Aku on ainut, joka Adolfin kanssa leikki. Itky ei leikki. Joo. 8. päivä helmikuuta pakkasta 3 astetta ja Adolf on ensimmäistä kertaa että tavallaan. Ja aku on vielä autossa. Ei uskalleta löysetään vielä. Otetaan tuo matkustajajuna. Se tulee varmaan 10-15 minuutin sisään. 2 päivää sitten osataan lunta. Aivan helvetisti jälkeä niin kuin tässäkin. Ja varsinkin tuon puulajan, missä on sitä haapaa käynyt. Käympä katsomassa se. Tuo mitä ja nakuun pistää perään, että se lähtee. Katsotaanpa tuo haapalajaa. Siinäkin on jäljet. Tässä on koiran jäljet tuossa, mutta on siinä jäniksen jäljet. Siellä on jäniksen jäljet. Tässä on vaan helvetisti jäniksen jäljet. Siinä näkyy 2 vuorokautta tuurempia jälkeen vai helvetti. Tästäkin mennään vaikka kuinka monta. Aika hyvin on haapaa syöty tuossa katsottava. Nämä on aivan täynnä ja aivan on kaluttu nukkulla nuo haavat. No otetaanpa sitten akunostimet taakan tuolla. Akua kismittääkö ei pääse vielä. Otetaan se juna. Kyllähän se kohta tulee 50 minuutin sisään. Luulisin, että ajo olisi käynnissä, mutta kun on koira on autossa, niin ei voi olla. Adolf! Hyvin se pilli hausko. Noni, istu. Joo, hyvä. No nyt se tulee. 8:54:10. Nyt. Tätä minä otin tätä matkustajana. Se on 3:00 seuraava junaa pohjoista kohti. No niin, lähdetäänpä. Siinä oli ravintolava. Vähän oli porukkaa ravintolavaunassa, mutta kukaapa keskellä viikkoa aamusta tähän aikaan ryppäämässä. Kahvila korkeinta. No niin, akulle pankakaulaa ja näitten jälkien perään. Joo, mun Adolfin kanssa autossa, kun tuuleskellä. Aku kivi paskala, mutta katsotaan, haistaako se nuo jäljet tuosta. Ei silloin taas virtaa niin paljon, että mitä lähtee vähän neuvomaan sitä. Katsotaanpa lähteekö noitten jälkeen perään. Aku! Aku! Työlästä on akulla mennyt, mutta näkyy, että sillä haluja on. Pääsee koijaa, eli pääsi. Onko se mukaan tullut tuonne? Kyllä se on lähtenyt tuo jäni. Kyllä se lähti seuraamaan niitä jälkeen. Tuonne näyttäisi menee. On pokaa työlästä koiralla.
paku perkele löysi tuosta näyttäis, että... Vittu mihin se meni. Kyllä se haukku. Joo, kyllä se jäniksen tämä mies oli nähnyt. Kun jänis meni liitti. Noni, is. Haukahtiko se? Joo, haukku. Joo. Noni, istu. Joo, jostain tästä se tuli kuulemaan ylitte. Ei mennyt varmaan kuin varttitunti, kun se otti ajan tuosta. Aivan niin kuin se olisi seurannut kelkan jälkeen ja lähtenyt sitten ne sitten. Mistä se koira tuli? Täältä se koira tuli. Mies väitti, että se tuosta auton kohdalta meni eli, mutta koira jatko tästä näin. Tästähän koira tuli. Joo. Jäänpä tähän katteelle. Mitä tapahtuu? Sieltä se tuli, joo, akku. Se meni suoraan ylittä. Jänis on tuossa nurin, mutta Adolfin perkele on pistänyt ovet lukkoon. Siinä se on. Akku tulee tuossa pesässä. On se varmaan 50 minuuttia pesässä. Vinku. Antaa pottaa sen kiinni. Saiko kiinni? Hyvä, hyvä poika, hyvä. Hyvä, hyvä. Joo, kyllä me saatiin ovi auki pianolangalla. Tuohon, kato, kun tuohon saatiin koukku ja tuosta veettiin, niin aukesi lukitus. Nytpä tietää, että herra pistää lukkoon ovet. Joo, näillä me sain ja tällä me sain auki. Ensinnä katsottanpa tämä täältä näin miten. Meissillisenä väärin, että mä tampin löin tänne väneen, että sain tämän pujotettu. Ensinnä yritin painaa tuosta noin, mutta tämä oli niin pehmeä, tämä antoi vastaan. Eikä tossa suiju vain tämä tällainen. Ei onnistu. No sitten me tehin tuommoisen koukun tuohon noin. Ja katsotaanpa. Täältä sain ujutettua tällä lailla näin. Tehin tuommoisen koukun, ujutin sen tuohon noin. Mihinkään minä tämän saisin nyt te... Katsotaanpa tuolta. Täältä nyt lähdin rauhallisesti vetämään. Niin... Naps, auki. Joo, Adolf teki tämmösen tempun nytte.